ajatellaan. Tuolla se osuman jälkeen säännöt sen sallivat. Näinhän se on, ja tietenkin tuommoista asiat pitää tarkastaa. Se on ihan ehdoton juttu, että kyllä se sen verran raupas kuitenkin sinne, että kaikki pitää katsoa. Ja tässä nyt nähdään tätä massan menoa, kuinka puhdasta ja nättiä se on, että ei minkäänlaisia ylimääräisiä liikkeitä, hyvä pito. Tulee mutkista ulos, niin ei yhtään kuulu sutiminen. Heti on pito takapyörissä tosi hyvä ja ei muuta kuin käännetään mutkaa. Mulla on Heikki tässä. Hei. Niin, sä olit 2 ekassa vedossa hyvässä vauhdissa, mutta mitä sitten tapahtui? Viimeinen veto ei mennyt ihan nappiin, että mä osun vähän tuossa viimeisellä sektorilla seinään ja tuossa toka vikassa mutkassa. Ja muutenkin se viimeinen sektori tuli vähän huonosti, että en mä tiedä, olisiko sitten enemmän polttoainetta taas kuin muilla. Ei mitään muuta sen suurempia niin virheitä ollut. Aika tiukkaa oli, että parikymppää olisin niin nostanut heti pari pykälää sijoitusta. Että ehkä se virheet sen verran tänään maksaa. Näytti ainakin, että kevyenä toi auto oli aika hienon näköinen tuolla radalla. Joo, se oli helppo ajaa ja ei ollut mitään ongelmia. Nyt painavana kanssa ei se huonosti toiminut, että auto on kyllä hyvässä iskussa. Mutta katsotaan sitten taktiikan puolella, että oliko se taas vähän painavaa. No, mikä fiilis huomiseksi? No ihan hyvä fiilis, että vähän välillä jos yrittää liikaa ja osuu seinään, niin sitten sitä joku kympi joutuu maksamaan, mutta ei se mitään. Pääsi, että kuitenkin päästään sitten kärkiporukasta lähtee ja ajetaan täysillä huomenna, että ei tässä mitä sen voi. Hyvä, kiitti. Näin siis Heikki Kovalainen tässä, kun tätä Felipe Massan kierrosta seuraa tähän asti. Ei kovin kai monta yhtään varsinaista virhettä tämän kierroksen ei aikana. todellakaan. Pari paikkaa, missä vähän lähti irti, mutta hienosti toi koko ajan ja se ei kyllä vaikuttanut paljonkaan tuohon kierrosaikaan. Että oliko täydellinen ja hienosti kyllä ajettu kierros, täytyy sanoa.